Tosi moni on nostanut kotiinsa akkujärjestelmän ja oli ollut paljon puhetta siitä, että miten ne toimii ja paljon niistä maksetaan reservimarkkinakorvauksia ja kuinka paljon niillä ylipäätään tienaa. No tässä on yksi esimerkki. 27. päivä elokuuta, pari päivää sitten, ja illalla on ollut kalliimpaa pörssisähköä 15 senttiä. 15 senttiä kilowatti. Oranssilla näkyy aurinkopaneelit, eli aurinkopaneeleista on tullut päivällä tuottoa, ja se on varastoitunut akkujärjestelmään. Tässä sinisellä näkyy akun varaustaso, eli varastoitunut akkujärjestelmään, sitten se on ruvennut käyttää tätä silloin, kun sit sähkö on ollut niinku kalliimpaa. Punaisella näkyy myös, että tässä on niinku punaisella on tämä, kuinka paljon niinku verkosta tulee sähköä, eli aamulla on nostettu normaalin tapaan sähköä verkosta ihan niin kuin kaikissa omakotitaloissa. Ja sitten illalla on tasattu reservimarkkinaa. Ja tämä reservimarkkina on nyt se, mistä puhutaan todella paljon ja mikä kiinnostaa ihmisiä. Eli käytännössä kotiakku on tasannut Fingridin verkkoa, jotta verkko pysyy tasapainossa ja oikeassa taajuudessa. Ja tästä maksetaan rahallista korvausta. Tässä esimerkki tämän asiakkaan akusta, eli nyt on elokuun viimeinen päivä ja elokuussa 2025 suurin piirtein maksettu 188 €. Eli siis tämä raha tulee ihan rahana tilille ja käytännössä siitä, että akku on seinässä ja asiakkaan ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Nämä tuotot heittelee joka päivä, joka kuukausi ja kukaan ei voi niitä luvata, että paljon se tulee ensi kuussa olemaan, mutta tämä on niin kuin tämän kuukauden tilanne. Jos haluat katsoa, että onko reservimarkkina sulla oikea systeemi ja haluat tarjouksen akusta, niin laita viestiä, niin palataan asiaan. Moikka!